Tervetuloa ohjelmaan Parannuksen teko ennen herätystä. Tämä on meidän kolmannen viikon ohjelma. Aiheita käsittelevä. Ensimmäisellä viikolla käsiteltiin Jumalan sanaa ja yksilön parannuksen tekoa. Toisella viikolla oli laajempi kokonaisuus eli perhe ja siihen liittyvät asiat. Ja tällä viimeisellä kolmannella viikolla on sitten aiheena voi sanoa koko Suomi, mutta itse asiassa koko maailma ja siihen liittyvät parannuksen teko tarpeet. Minun vieraanani tässä keskustelemassa on Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia, ilo olla tässä hyvin haastavassa ohjelmassa. Aivan, meillä on todella haastava kokonaisuus, mitä meidän pitäisi tarkastella. Kun tänä aamuna vähän pistin, niin kuin missä maailma makaa tänä päivänä. Niin kuin sanotaan nyt niin kuin hengellistä näkökulmasta katsoen, niin voi sanoa, että tuli vähän niin kuin Jeesukselle, kun se näki, että edessä on tuo Jerusalemin hävitys. Kauhea asia. Hän itki ja mulla oli melkein sama. Tässä maailmassa on moni asia nyt niin vaaran hetkellä. Esimerkiksi parhaillaan on käynnissä tuo 6 päivän merisotaharjoitus, jossa on Venäjä ja siinä on mukana Kiina ja sitten Iran. Ja siellä on muistaakseni yli 400 näitä aluksia kaikilla merillä ja ne harjoittelee mihinkään muuhun kuin sotaa varten. Ja sitten jos katsotaan näitä myöhemmin näitä muitakin kuvioita, minkälaisissa tunnelmissa sä katsot Pekka nyt tätä kokonaisuutta? Kyllä se on hengellisesti hyvin haastava, kun peilaan sitä vaikka 5 vuosikymmenen taakse, jolloin itse uskoon tulin ja aloin näitä asioita tutkimaan lähemmin ja laajemmin. Niin silloin vielä oli, sanoisinko, tällainen kristinuskon kunnioitus oli vielä hyvin voimakkaasti esillä. Tosin se alkanut siitäkin laimenemään, mutta tällä hetkellä mä näkisin, että kun nyt puhutaan niinkin laajasta kuin globaalista yhteisöstä, niin on vallalla enemminkin luopumus siitä niistä Jumalan perustotuuksista, jotka jo vuosisatoja ja vuosituhansiakin ovat hallinneet ihmiskuntaa ja ovat ohjeistaneet oikealle tielle. Niin nyt ollaan kyllä menossa koko lailla toisenlaiseen suuntaan. Sanoisinko, että kristinuskon alennustila on tällä hetkellä paljon voimakkaampi kuin olisimme koskaan ajatellutkaan. Ja sen vastapainona on tällaisten ei-kristillisten, ei-raamatullisten uskontojen voimakas esinmarssi, joka puolestaan sitten sekoittaa ihmiskunnan ja yksilöihmisten mieltä oikeastaan miettimään, kuka nyt sitten tarjoaa omalla uskonnollaan sitten jokaiselle parhaiten sopivaa vaihtoehtoa. Niin kyllä minua tämä näköala huolestuttaa. Ja etenkin siltä osin, että se on myös hyvin raamatullista. Se on meille ennakoitu jo, niin kuin itsekin alussa totesit, niin jo Jeesus näistä asioista varoitti 2000 vuotta sitten. Kyllä, joo, todella. Jos katsotaan vielä vähän näitä tällaisia väkimääriä, lukumääriä, niin kristittyjä on oliko niitä nyt sitten noin 1/4 tai 1/5 maailman väestöstä? 8 miljardia, niin niitä on vähän yli 2 miljardia on näitä. Noin 2,5 miljardia lasketaan olevan kristityn nimen alla, siis kristittyjen valtioiden nimen alla kulkevia. Joo, ja jos katsotaan sitten mitä tämä 2,5 miljardia, niin siinä on katolisen eli paavin kirkon alaisia, niin aika paljon. 1,3 miljardia kutakuinkin. Joo. Ja sitten kun nähdään sitten se, että kuinka paljon on todellakin uudesti syntyneitä oikeasti, niin jos ajatellaan vaikka EU tai Eurooppaa, niin tämä on aika luopunnassa tilassa, niin kuin sanoit, että niitä on aika vähän. Joo, eri laskelmien mukaan, näitä nyt laskelmia on tietysti tehty eri puolille eri lähtökohdista. Niin jos itse arvioisin tällaisena yleisarviona, niin jos noin 400 miljoonaa uudesti syntynyttä kristitystä 2,5 miljardista löytyy, niin se saattaa olla vielä optimistinenkin arvio. Joo.
Aivan. Ja sitten jos katsotaan vielä sellaista kuin syntyvyyttä ja tätä islamilaista maailmanherruutta, jonka se on pyrkinyt jo siitä lähtien, kun se on syntynyt, tämä islamilainen usko, niin se on pyrkinyt alistamaan ja saamaan haltuunsa. Ja sitten kun niiden syntyvyys on paljon suurempi ja taas sitten voisiko sanoa, että sellaiset tai kristittyjen syntyvyys on selvästi ainakin Euroopassa mennyt hyvin pieneksi, Suomessakin jopa huippu alhaalle tasolle, niin ja kun ne valtaavat sitten demokratian käyttävät sitä hyväksi, niin monessa maissa alkaa olla niin, että siellä asetelmat on mennyt aika vaaralliseksi. Tämä pitää paikkansa ja muistelen, varmasti sinäkin muistat sellaisen kuin Muhammed Pilakovat, joka tanskalainen sanomalehti julkaisi, joka sitä aiheutti todella valtavan kriisin. Ja siitä syntyi tällainen sanotaan, globaali islamin myönteinen kristinuskon vastainen liike, jossa sitten myös käytännössä toteutettiin aika väkivaltaisiakin toimia. Niin sen jälkeen Tanskan pääimaami totesi, että te eurooppalaiset ette ymmärrä, että islam tulee valloittamaan Euroopan ampumatta laukaustakaan. Ja tässä hän viittasi juuri tähän demografiaan, eli syntyvyyteen, joka islamissa on kaksinkertainen, vähintäänkin kaksinkertainen verrattuna eurooppalaiseen väestöön. Ja aikanaan, kun nämä sitten tulevat äänestysikäisiksi ja osa, joka sitten assimiloituu väestöön, niin niistä tulee äänestävä voima. Joo. Ja se tulee valtaamaan väistämättä millä tahansa kategorialla arvioituna niin Euroopan enemmän tai myöhemmin. Joo. Että trendi on tosi pelottava ja jos katsotaan, mennään tähän Suomenkin asetelmaan, me tiedetään, että täällä asetelmat koko ajan muuttuu. Suomi on nyt osa NATOa, mutta se on niin kuin, sen ja Venäjän raja on kaikkein suurin, mitä NATOssa on. Ja sitten kun vielä katsotaan näitä laajempia tai arktisten alueiden valtaamisia ja kaikkea semmoisia, niin me ollaan vähän niin kuin sellaisessa alueessa Venäjä vastaan, joka on niin kuin sellainen ensimmäinen puskuri, jos jotakin alkaa tapahtumaan. Se pitää paikkansa. Toisaalta on hyvä myös muistaa toinen asia, tämä 1342 kilometriä Venäjän raja, joka on siis samalla EU:n pisin ulkoraja, niin sen toisella puolella, Venäjän puolella, ei ole suinkaan suurta populaatiota. Siellä on vain tukikohtia ja mitä pohjoisemmaksi mennään, niin sitä voimakkaammat tukikohdat. Siellä on nämä Venäjän jäämeren laivaston Poljarnyn tukikohdat, joo, jotka on myös ydinaseistettuja. Aivan. Että kyllä sitä kautta niin se uhka kohdistuu kyllä pohjoisen Skandinaviaan hyvinkin voimakkaasti. Ja nythän tietenkin Venäjä, kun käy tätä Ukrainan vastaista sotaa, niin helppo nähdä, kun ei se pärjää nyt Ukrainan kanssakaan, niin aika vaikea olisi kuvitella, että Venäjä lähtisi nyt sitten mobilisoimaan suuria joukko-osastoja Suomen vastaiselle rajalle, joka on, niin kuin totesit, myös Naton raja, joo, jota Venäjä ei ole koskaan vielä historiansa aikana haastanut. Aivan, joo. Täällä on monenlaisia tällaisia, jotka ovat niin isoja kysymysmerkkejä, mitä tulee tapahtumaan. Mutta kun mennään tähän, niin kuin tähän meidän ohjelman perussisältöön, että kun tällaiset perusrakenteet, peruspylväät, avioliitot ja perheet ja kaikki muut, kun niissä alkaa nämä arvomaailmat viemään siihen suuntaan, että ne etääntyy Jumalan sanasta, niin ne riskit kasvaa koko ajan. Se pitää paikkansa ja se lähtee sieltä ruohonjuuritasolta. Se lähtee yksilöihmisistä, perheistä, tämä luopumus. Ja sitten kun näitä on riittävän paljon yhdessä, niistä tulee laajempi kokonaisuus. Joo. Ja tämä luopumus, jota nyt itse käytin tässä ensimmäisenä terminä, niin se on nähtävissä kyllä maailmanlaajuisesti. Joo. On tietyt uskonnot, jotka pyrkivät tavallaan tarjoamaan kannattajilleen jotakin enemmän. Ja pikemminkin liittyen tähän maalliseen vaellukseen kuin katsomalla iankaikkisuuteen. Aivan. Useat uskontomallit tyrmäävät koko iankaikkisuuden siinä merkityksessä, että niin kuin slogan sanoi, että mihin puu kaatuu, siihen se maatuu. Eli ei olisi mitään kuoleman jälkeistä elämää, joka puolestaan on kristinuskon
tällainen perustava pilari ymmärtää, että kun aika meistä jättää, niin alkaa loputon iankaikkisuus, joka on se meidän tähtäimemme, olla siellä Jumalan perheväkeen kuuluvana iankaikkisuudessa. Ja eikä ihmisen on rakennettu semmoinen, että jos ei silloin ole toivoa, mihin se on matkalla, niin se vaikuttaa siihen koko siihen elämään, terveyteen ja ihan kaikkeen. Ja jos se toivo on vaan niin, että siihen kaatuu ja maatuu, jos meillä ei ole sellaista muuta toivoa kuin tämä on se meidän elämämme täällä, mitä me elämme, niin kyllähän jo mielenterveyshän siinä menee. Joo, Paavali taisi tiivistää tämän hyvin, kun hän sanoi, että jos me uskomme Jeesukseen, Kristukseen, ja se usko olisikin väärä, niin me olisimme kaikkein surkuteltavimpia ihmisiä maan päällä. Mutta sitten hän myös vakuutti, että se meidän uskomme, se on ankkuroitu Kristuksen sovituskuolemaan ja ylösnousemuksen, ja se kestää kyllä ajan haasteet. Joo, ja tämä on se meidän ydin, mistä kun puhutaan parannuksen tekoa, että kun kansa on luopunut Herrasta ja mennyt syntielämään ja vihollinen hallitsee, niin meillä on sittenkin toivoa edellyttää, että me käännymme Jeesuksen puoleen. Kyllä, Jeesus on luvannut puolestaan pitää meistä huolta, heitä, jotka kääntyvät hänen puoleensa. Ja meillä on tätä huolenpitoon liittyen annettu myöskin tämä lähetyskäsky, jota me olen viime vuosien aikana eri puheenvuoroissani hyvin voimakkaasti painottanut korostamalla sitä, että me olemme kaikki valtuutettuja. Aivan. Jumalan pappeja pitämään esillä maailmankaikkeuden parasta sanomaa, eli siitä, missä vietät iankaikkisuutesi, joka puolestaan ohittaa tällaisen helposti maallistuvan näköalan, jossa ajatellaan tätä elämää päättyväksi siihen, kun täältä ajasta erkaannutaan. Ja tämä on se toivo, jota meidän kristittyjen tulisi nyt kaikkein voimakkaimmin alkaa pitää esillä, sillä Jumalalla ei ole toista tällaista käyttövälinettä täällä maan päällä kuin se uudesti syntyneiden kristittyjen joukko, joka kulloinkin on paikalla pitämässä esillä evankeliumin sanomaa. Ja meillä on annettu taivaalliset valtuudet tämän tehtävän hoitamisen ja Jumalan pyhä henki kaikille vielä ohjaamaan, opettamaan ja jopa valmistamaan näitä hyviä teitä, jotta me niissä vaeltaisimme. Aivan. No tällainen yksi iso kokonaisuus, mitä me ollaan tarkasteltu meidän ohjelmissa, mutta on se, että tänä päivänä luopumuksen ohella lisääntyy antisemitismi. Se on suurimmillaan, eli juutalaisvastaisuus, ja voi sanoa, että samalla myös voi sanoa Jeesusvastaisuus. Kaikki tämä, joka on se meidän kuitenkin ainut toivo on nimi Jeesus. Ja kun tämä koko ajan lisääntyy ja kun luopuminen menee, niin meiltä katoaa puolustaja. Aivan oikein, juu, mutta puolustaja on kyllä valmis tulemaan avuksi, kunhan me teemme parannuksen ja pyydämme häntä avuksemme. Hän on kyllä aivan valmis auttamaan meitä pitämään esille tämä hyvä sanoma. Mutta tämä antisemitismi tässä muodossaan, niin jotenkin minusta tuntuu, että ihmiskunnan muisti on todella hatara, lyhyt. Eihän tästä ole kuin 80 vuotta, kun natsiaatetta pidettiin voimakkaasti esillä myös tällaisella pienellä osa-alueella, kun älä osta juutalaisilta, ne ovat saastaa tai ne ovat jotakin täysin kelpaamatonta tavalliselle ihmiselle. Ja tässä katselin noita vanhoja tiedostoja, niin Euroopan unionin Catherine Ashton ajoi muutamia vuosia sitten samaa ajatusta, että Euroopan unionin kaikkien jäsenten tulisi suhtautua kaikkiin Israelista tuleviin tuotteisiin siten, että ne ovat tehty miehitetyllä alueella, varastetulla maalla, ja ne tulisi leimata siten, että tämä on tehty, tämä tuotteet, appelsiinit, kaikki mitä nyt tuleekin, niihin tulisi laittaa leima, että tämä on tehty miehitetyllä palestinalaisalueella. Siis sehän on aivan sama kuin natsit harjoitti tuota 80, yli 80 vuotta sitten. Ollaanko me nyt ajautumassa todellakin unionissa tällaiseen ajatusmalliin? No aika huonolta näyttää, jos katsotaan sitä, että millä tavalla nyt, kun siellä on sitten tämä 7. lokakuuta nyt jo
aika pitkään, paljonko päiviä mahtaa ollakaan siitä, mutta niin tätä kauheita tilannetta ja se sota, mikä se tällä hetkellä on. Ja sitten samanaikaisesti nyt sitten Suomikin mukana ovat kannattavassa kahden valtion mallia, eli toisaanoin tupla Uudenmaan kokoisella alueella on sitten tällainen alue, josta tulisi tavallaan Hamas ja sen koko Iranin vihollisleirien paikka, missä ne aseineen temmeltää. Sehän on täysin mahdoton teknisestikin ja puolustaa, mutta ennen kaikkea kysymyksessähän tässä on ihan viha. Kyllä joo, mutta muuten tällainen pieni anekdootti tähän väliin, niin tätä kun nauhoitetaan, on syyskuun 11. päivä. Joo. Eli 23 vuotta sitten iskettiin New Yorkin torneihin ja Pentagoniin ja vielä neljänkin kohteeseen Yhdysvaltoihin hyvin voimakkaasti. Ja siinä taustalla oli voimakkaasti silloin Al-Qaida, joka sai sitten mielestä tai heille kuuluvan rangaistuksenkin sitten myöhemmin. Ja, mutta todellakin tämä antisemitismi ja luopumus tässä kohtaa, niin kun se nyt näyttää kohdistuvan Israelin yksinomaan syyllisenä tuohon 7. lokakuuta tapahtumiin. Eilen katselin Josep Borrellin, eli vielä tälläkin hetkellä Euroopan unionin korkean ulkopoliittisen toimijan lausuntoja, niin kyllä hän tuomitsi tuon vuosi sitten tapahtuneen iskun, mutta nyt hän tuomitsi sitten Israelin kaikesta sen jälkeisistä tapahtumista ja piti sitä täysin kohtuuttomana. En tiedä sitten, mikä hänen vastauksensa tai hänen vaihtoehtonsa olisi ollut Israelin armeijalle 7. lokakuuta tapahtumien jälkeen siinä lähteä toimimaan. Ja varmasti on tapahtunut ylilyöntejä puolin ja toisin, mutta en usko, että Borrellin ja yleensäkin Euroopan unionin sisäisten toimijoiden arvovalta ja kyky arvioida tilannetta Gaza, Lähi-itä ja Israel-tilanteita niin kuin siltä osin, että heiltä olisi löytynyt parempia vaihtoehtoja toimia. Vieläkin on yli 100 panttivankia siellä jäljellä, ja eikä ollenkaan edes uskalleta ajatella, kuinka moni mahtaa olla elossakaan. Joo. Tämä ei ole saanut maailmalta vielä tuomitsevaa, edes YK:ltakaan tuomitsevaa lausuntoa, jota pidän kyllä niin kuin alennustilana koko YK:n kohdalla. Joo. Ja ei Suomessakaan. Sä laitoit kirjallisen kysymykseen tästä kahden valtion mallissa tasavaltaan meidän peitentiltä, mutta saitko siihen vastausta? Joo, noin kuukausi sitten erään toisen porvoolaisen pastorin kanssa me laitoimme tällaisen kirjelmän, joka itse asiassa johdantui siitä, mitä presidentti Stubb mainitsi viime keväänä, että Suomikin tulee tunnustamaan Palestiinan valtion jossain vaiheessa. Täytyy muistaa, että hänen edeltäjänsä vältti ehdottomasti mainitsemasta näitä asioita 12 vuoteen. No, se johti sitten siihen, että me laadimme kirjelmän, jossa sitten perustelin näitä kaikkia asioita, miksi Suomen ei tulisi tunnustaa ja mitkä ovat kansayhteisöjen ja YK:n tunnustamia sitoumuksia juutalaisvaltion perustamiseksi. Mm. Ja myöskin tietenkin otimme mukaan siihen raamatullisen näköalan historiallisen perspektiivin, että tämäkin tulee olemaan, täytyy ottaa huomioon silloin, kun arvioidaan kansakuntamme suhdetta Lähi-itään. Ja pyysimme häneltä audienssia. Ja audienssiin vastaus tuli ensin, että kirja on saapunut kansliaan, se on diarioitu ja esitetty tasavallan presidentille. Ja eilen 10. syyskuuta sitten tuli vastaus, että presidentillä ei ole aikaa tällaisiin kysymyksiin. Näitä on kuulemma tullut aivan liian paljon. Ja kyllä itse ihmettelen, kuka tässä maassa, kuinka moni tässä maassa on lähettänyt nimenomaan tähän spesifioituun kysymykseen, Israel-Palestiina, kahden valtion malli, niin presidentille jonkinlaisen kysymyksen, niin ainakaan emme saaneet audienssia tuossa vaiheessa. Joo, siis tämä on mun mielestä, että kun Raamatussa sanotaan, että meidän pitää siunata Israelia ja Israelin kansalaisia siunata. Ja se on tavallaan myöskin se, että
siinä se maa, joka siunaa, ja ne ihmiset, kansat, niin ne tulevat siunatuksi sitä kautta, kun he toteuttavat tämän Jumalan antaman kehotuksen, Raamatun. Nyt kun näin ei tehdä, niin ainakin minä normaalilla ajattelulla niin ajattelen näin, että tässähän on riski, että myöskin meidän siunaukset vähenee. Ja myöskin se, että kun meillä on se pitkä itäraja, 1200 ja lisät kilometriä, niin se vaarantuu siinä, jos me emme toimi Jumalan kehotusten mukaan. Aivan, vaikka ottaa sitä itärajankaan siihen huomioon, niin kyllähän meidän kansakuntamme tila tällä hetkellä on äärimmäisen huolestuttava. Ja siis kyllähän meillä on nyt jo, jos jolloinkin tänään me tarvitsemme jo jumalallista viisautta myös talousasioiden hoitamiseen. Mehän ollaan ihan katastrofaalisen huonossa tilassa. Otetaan 12,2 miljardia uutta velkaa ja sen lisäksi vielä myydään valtion omaisuutta monella miljardilla. Joo. Siis tähän kaventaa meidän kansantalouttamme aivan huikeasti. Ja jos sanoisin, että tässä on jo edellisetkin hallitukset mukana, mutta kyllä tästä puuttuu sellainen taivallinen johdatus, taivallinen viisaus hoitaa ne talousasioita. Joo. Niin jo pelkästään se on osoitus, että jotakin on mennyt pieleen. Ja kun seuraa noita väittelyjä, sanoisiko näitä televisiokeskusteluja eduskunnan kyselytunnilla, ja aina kun sieltä tulee tilaisuus käsitellä lähiden asioita, niin pääsääntöisesti niin hyökätään Israelia vastaan mitä voimakkaimmin ja puolustellaan tätä kahden valtion mallin perustamista jollain täysin utopistisella ajatuksella, että tuo kahden valtion malli toisi rauhan Lähi-itään. Eihän se tuonut sitä 2006, kun Israel luovutti, 2005, kun Israel luovutti tuon Gazan, joka oli silloin ympäristöineen, siellä ei ollut aitaa, nämä ihmiset kanssakäyvivät toistensa kanssa, juutalaiset kibutseilta ja palestinalaiset Gazan puolella. He olivat yhtä kävijät kylässä toisissaan ja toimivat aivan niin kuin naapurit tulee toimimaan. Aivan. Sen jälkeen, kun tuo alue annettiin heille aivan kuin vastineeksi rauhasta, niin sen jälkeen kaikki meni aivan pieleen. Jos sama toteutettaisiin nyt suuremmassa mittakaavassa länsirannan osalta, niin se merkisi Israelin kansallista tuhoutumista. Aivan. Tai sitten käytettäisiin ydinaseita, jolloin tuhoutuisivat nuo naapurivaltiot. Mutta Jumala seuraa näitä asioita. Silloin 2005, kun tämä tehtiin, niin oliko se kuukauden sisällä tuli valtava hurrikaani ja valtavan paljon ihmisiä kuoli, kun tuli isot tulvat siinä. Ja siitä on mäkin lukenut kirja jo ajat sitten, jossa oli 70 merkittävää tällaista asiaa, että aina kun Israel tai USA oli tehnyt sellainen päätöksen, joka oli juuri tätä Israelia vastaan, aina tapahtui kuukauden sisällä joku tällainen katastrofi. Mutta ei tätäkään media ole kertonut, koska siitä on ihan selvää näyttöä, että Jumala seuraa. Joo, se oli itse asiassa allekirjoittaneen tekemä kirja kuin Kotkan siivin, ja siinä oli todellakin, otin siihen 70 näitä aktiivisia tapahtumia. Joo. Itse asiassa ei siinä mennyt kuukauttakaan, moni tapahtui jopa saman tunnin sisällä, kuitenkin aivan lähipäivien sisällä, ja kun tällaista loogista ketjua katselee, niin siinä ei voi olla vetämättä johtopäätöksiä. Niin kuin eräs kommentaattori sanoi, näpit irti Israelista. Joo. Sanoi yhdysvaltalaisille toimittajille, että se on niin kuin Jumalan selkeä viesti. Joo. Viestit, että hän kyllä valvoo, hän joka Israelia vartioi, hän ei torku eikä nuku. Joo. Ja nyt kun ohjelmamme on menossa loppusuuntaan, niin mä haluaisin tuoda tämän näkökulman, että mitä jokainen suomalainen tässä tilanteessa voi tehdä. Ja se mennään siihen ensimmäisen viikon, eli parannuksen teko yksilötasolla. Jokaisen meidän täytyy kääntää suuntaamme kohti Jeesusta. Nyt tänä päivänä se on kovin alhainen se prosenttiluku. Nyt tässä on kysymys niin kuin äärettömän suurista asioista yksilötasolla ja kansakunnan tasolla, jos me ei tehdä nyt parannusta ja muut lähdetä etsimään Jeesusta. Tämä on aivan totta. Siitä se lähtee. Jumala ei siunaa likasankoa. Hän haluaa siunata puhtaan astian, täyttää sen ylivuotavalla hengellään ja mahdollisuuksilla pitää esillä evankeliumin sanomaa.
Mutta tämä on kyllä, se on aivan henkilökohtainen asia jokaisen Joo. kohdalla. Siitä se lähtee liikkeelle. Joo. Ja mun täytyy kyllä myöntää, että näyttää siltä, että suomalaiset ovat pikkuhiljaa vetäytymässä sisäänpäin evankeliumin levittämisasian suhteen pikemminkin kuin suuntautumassa ulospäin, siis menkää kaikkeen maailman ja tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Ja tämä on kuitenkin, sana kertoo meille hyvin selvästi, että ennen kuin nämä lopun ajat alkaa tapahtua, niin tulee valtaisa herätys. Ja nyt en tietenkään sano, että se tulee välttämättä Suomesta, koska Paavali tämän kirjoitti maininnalla, että lopun ajan seurakunnalla, johon mekin tietysti osaltamme kuulumme, niin siltä ei tule puuttumaan yhtään mitään missään armolahjassa. Toisin sanoen Jumala on valmis antamaan henkeään, antamaan ihmeitä ja merkkejä ja näkyä vain niille, jotka lähtevät parannuksen teon paikalta puhtaina astioina ottamaan vastaan sitä hengen vuodatusta ja sitten levittämään hyvää sanomaa eteenpäin. Tässä jokaisella meillä on parannuksen teon paikka. Ja kun tämä tapahtuu yksilötasolla, niin sitä kautta se vain voi levitä seurakuntiin ja levitä edelleenkin sitten maanlaajuisesti ja maailmanlaajuisesti. Aivan. Tässä on minuutti aikaa suurin piirtein, niin rukoiletko nyt Pekka, että tämä prosessi, mitä sä tässäkin olet niin edes kuuluttanut, niin että se lähtisi toimimaan ja parannusta lähtisi tulemaan. Joo. Taivaallinen Isä, me olemme tässä yhdessä sinun pyhien kasvojesi edessä Jeesuksen kallissa ja pyhässä nimessä. Herra, rukoukseni on nyt koko Suomen kansalle. Joo. Kääntykää, tehkää parannus. Ottakaa vastaan se taivaallinen lahja, joka on jo odottamassa. Herra on valmistanut teille oikeat hyvät tiet, jotta te niissä vaeltaisimme, jotta me kaikki niissä vaeltaisimme. Yhdistykäämme taivaallisen Isämme puoleen. Unohtakaamme keskinäiset riidat, kateudet, kaikki sellaiset, jotka estävät meitä toimimasta Jumalan pyhän hengen välikappaleina ja pitämästä esillä evankeliumin hyvää sanomaa. Ja saakoon taivaallinen Isä siunata meitä jokaista yksilöinä, siunata seurakuntina niin, että me todellakin meistä loistaisi ulospäin se rakkaus, jota Jeesus meille sanoi, että teistä tulee loistaa ulospäin hänen rakkautensa. Ja hänen rakkautensa hyvä sanoma on iankaikkinen elämä. Aamen. Kiitos Pekka tästä loppurukouksesta vielä. Ja koko sydämestämme minäkin haluan sanoa, että kääntykää Herran puoleen. Herra on hyvä. Hän auttaa ja armahtaa. Kiitos. Aamen. Katso juuri ohjelmasarjaa Parannuksen teko ennen herätystä, joka kutsuu meitä puhdistautumaan ja syventymään uskossa elävän veden lähteille. Jos nämä ohjelmat ovat koskettaneet sinua ja koet, että tätä sanomaa tarvitaan lisää tässä ajassa, pyydämme sinua tukemaan tuotantoamme. Voit valita sinulle sopivimman lahjoitustavan suoraan ruudulta. Jos lahjoitat tilisiirralla, käytäthän viitenumeroa 3560. Sydämellinen kiitos tuestasi. Yhdessä voimme valmistaa tietä herätykselle.